tuota, laitetaan nää lantiota vielä vähän liikkeelle. Eli tehdään lantiolla sellaiset kasit. Tai miltä se taas tuntuu. Tää tota, lantion ja tän ala niin vatsan seudusta, niin siellä on esimerkiksi meidän immuunijärjestelmää ja tota... ihan miten peli vaan, niin tuota, se saa siitä koneistosta loppumaan, niin antakaa sitä täällä näille munuaisille. Eli niitä munuaisia sitten sieltä voi niinku hieroa, että saa siellä tuota, sinne kehoon sitä uutta virtaa ja energiaa. Meillä on ollut ihan kivaa yhdessä, kun molemmat ollaan tultu aika viimeisen puheenjohtajatehtäviin, mutta me ollaan jo sopeuduttu toinen toisiin. Näin on. Oikein hyvää päivää ja kiitoksia teille, kun taas järjestitte meille yhteisen tapaamisen. Kiitos. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kouvolan eläkkeensaajien ihan näitä kerhoja ja tapahtumia, niin tässä on sulle junaa sitten lukemista. Kiitos paljon. Kiitos, kiitos. Kiitos. Minä tiedän, että tämä kaveri nyt käy ihan turhalta. Joo. En mä turhalta kiitää käy. Vielä osaatte. Entäs sitten ruskealla? Ruskea on sellainen tärkeä meille tämä muistiliike, joka tällainen ristikkäisliike, joka aktivoi meidän aivoja aina, kun tehdään näitä ristikkäisliikkeitä. Olkoon se vaikka sitten tässä vaan näin. Niin, vaan tehdään vaan. Joo. Joo. Kiva ääni. Joo. Kato se lattia, mitä hattii.